Hei vaan. Hei, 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 hei. Ja tervetuloa myös osakkeenomistajat tähän jokavuotiseen Kumikonserni Oy:n motivaatiokokoukseen. Aivan aluksi haluan... Anteeksi. Halo? Ei voi olla totta! Niinkö? Konsernin johtaja sanoi heilahtavansa paikalle kello 11.36. Itse asiassa minun kelloni on juuri nyt 11.36. Kertoiko Kumike jo, mistä on kysymys? Ei hän kertonut! Tupatan! Ota huppu pois! Pää sormus! Pää! Pää kunnon! Noin! No, mitä hän sanoi? Hyvä, hyvä, hyvä palaveri. Lounastauko. Tähän meidän oikein seuraavaksi pitäisi tehdä. Minulla ei ole aavistusta. Miksi Kumike jo ei kerro? En minä tiedä. Hei vaan! Hei! No hei. Minä en tiedä mistä on kysymys, mutta konsernin johtaja halusi tavata meidät juuri tässä, juuri nyt, tasan 10 vaille. Hän sanoi heilahtavansa paikalle. Itse asiassa minun kelloni on juuri nyt 10 vaille. Mitä asiaa Kumike jolla on? Hän ei kertonut! Tuu tänne! Ota huppu pois! Mää tuot! No, mitä hän sanoi? Huppu! Hyvä palaveri! Kumike ja sukunimi on siis Kumi. Ikivanhaa englantilaista jarlien sukua Rubber. Hei vaan! Hei! Hei hei! Konsernin johtaja halusi tavata meidät tässä tasan 20 yli. Hän sanoi heilahtavansa paikalle. No itse asiassa minun kelloni on 20 yli juuri nyt. Mitä asiaa Kumike jolla on? Hän ei kertonut! Huppu pois! Paana tuosta! Mitä hän sanoi? Loistava palaveri.